niin, iltaa, päivää, iltapäivää vaan. Tässä ja tämmönen tää nyt sitten on, lähtääs unboxaan tästä ja katsotaas minkälainen tää systeemi on, minkälainen systeemi tää on, niin tämmönen tää sitten on tää vehje. Näettekö te mitään, kun se toi aurinkovalo tota varmaan heikii, niin tämmönen systeemi tää nyt sitten on, lähtääs tästä kattoo. Partakone. Lähtääs katsomaan, minkälainen partakone tää sitten on. Ohjemenu. Putsaus. Suuraa pussukka, hyvä pussukka täällä on. Jee, pussukka, jee. Virtanlaturi, voiko sitä vetää verkkoverrassa? Mun mielestä voi. Mun mielestä täällä pystyy ajelemaan verkkovirrallakin. Kai tätä pystyy käyttämään verkkovirrassa yhtään tiedä. Katsotaas mitä se sanoo, kun saadaan tehdä tästä irti, kun tää on solmussa kuin mikäkin. Miksi tää aina menee tällä, miksi tää pitää mennä johonkin satanan solmuun? Tai sitä nyt sen enempää. Heti on johto taitettu mutkalle. Tää johto on taitettu mutkalle. Tää on huono, mutta tää on tämmöstä mutkalle taittuvaa johtoa, niin täytyy tää suoristaa ensiksi tää johtokin. Ei mene mutkalle johto, noi. Nyt testataan sitten, että onks tää semmonen kone, mikä toimii ilman verkkovirrallakin. Käteen tää on aika näppärän näköinen. Mites tää... Aha, tää on ihan hyvä. Tää ei oo semmonen, että tää rikkoontuis heti. Kun tuntee, että miten tää toimii, niin meikäläisen on tääkin. Kun toi viimeksi meikäläisen on edellisestä koneesta hajos toi. Niin toi trimmeriosa, niin se on nyt hyvä. Nyt se on, itse se on kätevä, se on kätsy. Trimmeriosa on kätsy. Mites tämä? Hyvin muotoilee päätä. Hyvin muotoilee tähän leukaan. Joo, hyvä on. Aukee samalla lailla kuin meikällä se edellinen vehje tollain. Pystyy sitä hyvin putsaamaan tänne. Tosi kevyt. On tosi kevyt tää on. Katsotaan tän laturihomman. Että voiko tää, miten tää menee verkkovirrassa vai missä tää nyt toimii. Onpas jännä tää laturihomma, kun tää ei meinaa tää laturihomma mennä tälle vai miten tää menee. Noinpäin se ei ainakaan, mutta näinpäin se. Menee se sinne, kun laitetaan menemään. Sitten tää laturihomma. Noin. Tonne syttyi 20 tuli sinne heti tauluun. Mites tää sitten tää... Tää lähti pelittää heti. Joo, tähän lähti pelittää heti. Ei muuta kuin sitten voidaan ajella ja testata tässä jossain. Sitten taas päästään huomenna aamussa testaamaan, miten uusi partakone pelittää. Jee. Ja sitten kun tämä ottaa pois verkkovirrasta, niin näyttää tuossa tuon virtakulutuksen. Toimii akkukin. Kyllä. Hyvä. Hyvin näyttäisi pelittävä. Ei muuta kuin
5/5 ja tämmönen oli unboxing. Unboxing Partan ajokone. Se on sitten Partan ajokone. Kaksois, tässä on niinku tosi hyvä. Kääntyvät ja yksinöllinen ajoon, helppokäyttöinen, avautuva teräyksikkö. Käyttöaika 60 minuuttia täyteen ladattuna. Näyttöaika, puhdistus, joo, puhdistusmuistia. Teidän vaihtoa ja bla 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 ja bla bla bla, mutta katsokaa itse, jos te haluatte niin kuin, mä siinä näytän teille vähän sitä, missä se on se suomen kieli siinä, niin saatte pysäyttää ja katsoa suomen kielen siitä. Niin. Ihan näppärä sitten tämä on. Lithium items. Kyllä Parta saa kyytiä, kun tämmönen meikäläisellä nyt on tässä talvessa. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tällainen oli unboxing Partakone. En oo unboxannut Partakoneita pitkään näkään, mutta nyt tuli hommattua, kun tuli taas Lidliin. Hyvä Lidli, 5/5 näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.